Ollaan seuraamassa Soil Foodin rakennekalkin levityksiä täällä ja levittäjä juuri lastaamassa tuolla kuormaa. No viljelijä täällä haastateltavana ja minkälaisella lohkolla ollaan. Ja tässä on 15 hehtaarin lohko. Se on runsasmultaista hiuessavea. Ollut yksipuolisessa viljanviljelyssä vuosikymmenet ja siellä on muokkausongelmia ja vedenläpäisyongelmia. Ja nyt se on ollut 3 vuotta viherlannoitus viherkesantona ja kesanto on päätetty ja kynnetty ja tasattu ja nyt sinne sitten levitetään reilu 6 tonnia hehtaari tätä Soil Foodin rakennekalkkia ja toivotaan tietysti, että se parantaa sitä muokkausta ja myöskin vedenläpäisykykyä sitten tästä pellosta. Kyllä. Ja saadaan myös se fosfori mukavasti sinne seuraavalle kasville. Kyllä. Sulla on kokemuksia kuitenkin rakennekalkituksesta aikaisemminkin, että Joo, mitä sulla on niistä sanottavaa? Niitä on useampaan otteeseen on rakennekalkittu ainakin 6-70 hehtaaria. Ja kyllä se vaikutus tuntuisi olevan positiivinen, että kyllä muokkautuvuus paranee ja tuntuu, että se vaikutus kestäisi vuosia, 5-6 vuotta ainakin. Että. Hyvä juttu tosiaan seuraavaksi sitten ruista kylvään tähän lähipäivinä. Tämä on tarkoitus ja tietysti toivotaan hyvää talvea niin, että se talvehtisikin. Kyllä, sitten. juuri näin.